Mä oon Leo Huttunen. Mä oon 11 ja täytän ihan kohta 12. Ja mun säveltämä kappale oli Sydämen tarina. Siinä oli 3 osaa. Ne oli ehjä sydän, särkyvä sydän ja särkynyt sydän. No, se on aluksi niinku aika sellainen nopea ja sellainen, ei hirveän iloinen, mutta ei sellainen hirveän surullinenkaan. Ja sitten kun se loppuu se eka osa, se alkaa niinku hiljalleen mennä sen toka osan myötä sellaiseksi surullisemmaksi ja matalemmaksi ja hitaammaksi. Ja sitten kun se 3. osa alkaa, se on sellaista tosi surullista ja sitten se loppuu sellaiseen suruun. Aluksi kun mun piti keksiä joku sävellys, mä en keksinyt mitään. Ja sitten mä mietin koko yön pääni puhki. Ja sitten aamulla mulla oli jotain juttuja. Ja sitten mä ajattelin, että mä en haluaisi tehdä siitä ihan hirveän ilosta. Ja mä halusin tehdä siitä aika surullisen ja siihen monta osaa. Niin sitten mä aloin vaan keksiä sellaisia melodioita ja sitten mä yhdistelin niitä. Ja sitten mä menin kotiin ja mä rupesin miettimään sitä toka osan melodiaa ja sitten loin siihen ne stemmat. No, mulle säveltäminen merkitsee sellaista juttua, että tekee oman kappaleen ja sellaista vapaa-ajan sellaista tekemistä, mistä syntyy jotain tosi kivaa. No, se riippuu siitä, että onko sellainen juttu päällä, että saako sellaisen idean ja sitten jos sen saa, niin sitten se muuttuu aika helpoksi. Mutta mulla oli ihan hirveä stressi ekana iltana, kun mä en keksinyt mitään ja piti olla huomiseksi jo eka osa mietittynä. Jos se pitää pudistaa sieltä ulos, niin se ei yleensä tule. No, ne sävellystunnit Ollin kanssa ja sitten kun sai olla kavereiden kanssa leikkiä. No, en mä oo hirveästi. Oon mä jotain tehnyt pianolla, mutta sit mun on pitänyt kirjoittaa ne ylös, mutta sit mä oon unohtanut, kun on tullut jotain muuta päälle. Mutta oon mä sellaisia pieniä juttuja, mutta sit niitä ei oo vaan kirjoitettu ylös. No, sellaisen, kun nyt mun kaikki tähän mennessä sävellykset on ollut sellaisia, että kaikki soittaa yhtä aikaa päällekkäin eristä muista, niin mä haluaisin tehdä sellaisen kappaleen. No siitä tunnelmasta mä en tiedä, mutta mä haluaisin tehdä sellaisen, jonka siinä vuorottelisi ne soittimet. Tosi paljon jousia, ainakin viulu, sitten cello ja alttaviulu. Ja sitten, oboe tietysti ja pianokin varmaan. No heti jos tulee joku pienikin idea, niin kannattaa ottaa se talteen ja pistää nuotille jos osaa. Ja jos ei osaa, niin voi pyytää vanhemmilta apua. Että kaikki vaan säveltämään.